Täällä tehdään pasta bolognese. Se on kai klassinen ruoka, joka nyt ansaitsee monenlaista tapaa tehdä, mutta tänään meillä on yksi versio, jossa pekonit käristyy jo pohjalla. Lisätään siihen kohta jauheliha. Sen jälkeen meillä on erilaisia kasviksia, varsi, selleri ja porkkana. Porkkana aika usein on siellä, mutta käyttäkää myöskin muita kasviksia, koska porkkanasta tulee aika paljon makeutta. Esimerkiksi varsiselleri tuo semmoista kivaa omaa aromia. Jauheliha ei tarvitse polonisesti ruskista oikein ruskeaksi, vaan idea enempi se, että pekoni saa tässä vähän väriä. Ja sitten jauheliha niin saa pikkasen totta kai myös sitä väriä, mutta ei mikään sellainen kuin suomalainen jauhelihakastike, missä se jauheliha oikein ruskistetaan, niin polonisesti sitä ei tarvitse tehdä. Tämän jälkeen lisätään sipulit, varsisellerit ja porkkanat. Sitten lisätään vielä valkosipuli. Ja nyt nesteenä sitten, niin täällä voi käyttää ihan vettä, viiniä, tomaattimurskaa, tomaattipyrettä. Mun mielestä tulee ehdottomasti paras, kun laittaa tällaista tomaattimurskaa. Tästähän löytyy myöskin sellaisia chili-versioita, jos haluatte vähän potkua lisää. Niin. Mutta tomaattipyre ja tuore tomaatti, kaikki nämä sopivat oikein hyvin. Vähän vettä. Ja sitten viiniä. Mulla on tässä tämmöistä alkoholitonta viiniä nyt. Laitetaan maustet vielä mukaan. Oreganoa. Ja sitten muskottia. Tätä aika vähän käytetään näissä perusohjeissa, mutta kokeilkaa pieni määrä muskottia. Tuo kivan aromin tähän ruokaan. Ja nyt annetaan sitten hautua mahdollisimman pitkään. Tämä aika laakea astia. Tämä hautuu vähän nopeammin, mutta niin, että tämä neste alkaa olla semmoista hyvin kiinteää ja kastikkeenomaista, niin sitten se on valmista. Pasta on nyt keitetty, eli meillä on täysjyvä spagettia. Ja aina kun tehdään tällaisia bolognesia, näitä muita klassikkopastoja, niin kannattaa tehdä tällä lailla, että pasta periaatteessa aina pitäisi vain kastikkeen kanssa keittää. Valutatte veden vaan pois, takas kattilaa ja sitten kauhotte on vähän niin kuin oman tynon mukaan tätä kastiketta joukkoon. Pinnalle vähän vielä parmesaania ja sitten päästäänkin jälkiruoan maailmaan. Eli meillä on tietysti naistenpäivän kunniaksi, meidän miesten pitää naisia vähän hemmotella, niin meillä on mascarpone jäätelö. Ja nyt kannattaa sitten huomenna myöskin palata ruudun ääreen ja seuraamaan, mitä tänään syötäisiin ohjelmaa. Sieltä tulee toinen klassikkoruoka, eli oopperakellarin silakat. Nähdään silloin. Moi moi!